Moikka ja tervetuloa uuden Puhutaan pyöräilystä videon pariin. Hei, multa kysytään aika usein sekä työn puolesta että sitten ihan tälleen siviilielämässä sitä, että kuinka paljon pyöräilyn aloittaminen maksaa. Ja mä just tajusin, että mä en ole kauheasti tätä asiaa miettinyt. Mä oon itse harrastanut tätä lajia semmoisen 15 vuotta ja mä oon vähän niinku hankkinut sitä tavaraa pikkuhiljaa vuosien varrella. Ja mä oon itse aloittanut aikoinaan ihan jollain 200 euron pyörällä. Ja sit mä oon tehnyt itse sillä tavalla, että mä oon ostanut käytettyä pyörää vaikka niinku loppuvuodesta. Ja sit mä oon myynyt kalliilla sitten, kun sesonkin on alkanut ja saanut sillä tavalla niinku upgradeattu omaa pyöräkalustoa paremmaksi. Mutta mä ajattelin, että mä voisin tänään tehdä semmosen pienen lukujen läpikäynnin siitä, että mitä kaikkea pitää hankkia, kun pyöräilyn aloittaa ja mitä se suunnilleen maksaa, mitä siitä kannattaa maksaa. Niin siitä saa sitten niin kuin lopussa niin kuin arvion, että mitä tämä voisi kokonaisuutena maksaa sitten. Ja semmoisena tarkennuksena pyöräilyhän voi harrastaa ihan millä tasolla tahansa, minkälaisella tahansa pyörällä. Mutta mä puhun nyt gravel-pyöräharrastuksesta. Ja ehkä semmoisella ajatuksella, että pyörä millä liikutaan, saatetaan ehkä osallistua satunnaisesti johonkin pyöräilytapahtumiin. Sitten kaiken maailman talvipyöräilyt ja bikepackingit ja muut, niin on asia erikseen. Että mä itse pyöräilen ympäri vuoden ja teen kaiken maailman retkejä ja muita, mutta se on niinku sivuseikko tässä. Puhutaan nyt tässä enemmänkin siitä, että mitä se harrastus niinku tälleen perusmielessään maksaa. Ei muuta kuin hyvätkään kyytiin, lähdetään lenkille ja mä tuossa lenkin aikana listailen sitten niitä asioita, että mitä tässä tulee hankkia sitten. No niin, aloitetaan sitten kaikista olennaisimmasta asiasta eli pyörä. Tässä on yksi Canyonin myydympiä pyörämalleja. Ja tässä nyt iso disclaimer, mä oon Canyonin ambassadori. Eli mä oon puolueellinen, mä haluan kertoa sen heti tähän alkuun. Hashtag kaupallinen yhteistyö ja näin poispäin. Mutta tässä nyt siis on hiilikuitunen gravelpyörä, jossa on Shimanon GRX-vaihteet, hyvä ohjaamisto, hyvät renkaat, hyvät vanteet. Ja sanotaanko, että tää on aika lailla semmonen standardi, että jos haluu niinku lähtee lajiin harrastamaan ja ei halua olla heti upgradeamassa pyöräänsä, niin tää olisi varmaan niin kun, ja on ollutkin mulla monille semmoinen suosituspyörä, mitä on sit käskenyt ihmisten kattoo. Tää on siitä hyvä, että tää kulkee hyvin maantiellä, tää kulkee asfaltilla, tohon saa tarvittaessa lokasuojaa, saa nastarengasta ja näin poispäin. Mahtuu 42 milliset renkaat, eli jonkun verran mahtuu sitten sitä niinku vähän pulleempaa rengasta, mutta sitten jos haluaa vähän niinku enemmän kiinnityspisteitä ja paksumpaa rengasta ja näin poispäin, niin sitten löytyy myöskin Canyonilta Grizzle-niminen pyörä myöskin, johon menee sitten olisiko 50 milliset renkaat ja siinä on rungossa kiinnityspisteitä erilaisilla laukuilla ja näin poispäin. Eli jos olet työmatkapyörää esimerkiksi miettimässä, niin voisi olla sulle se oikea versio. Mulle tää on tämmönen niinku maantiekruisailu, pitkän matkan pyörä, semmoinen niinku do it all pyörä, niin tähän mulle tää on kaikista paras pyörä sitten. Ja tällä on hintaa semmoinen 3200 jarisat. Ja se on aika lailla sanotaanko semmoinen perushinta tommoselle hiilikuituselle gravelpyörälle hyvillä hydraulisilla levyjarruilla ja hyvillä osilla. Niitä on vähän kalliimpia, niitä on vähän halvempia, mutta toi on semmoinen oma standardi, mitä on niin kuin tasolta lähtenyt miettimään. Ja tosiaan, jos se tuntuu se hinta kovalta, niin kannattaa miettiä vaikka työsuhdepyöränä. Sillä tavalla sä maksat sitä sitten niin kuin 100 kuukaudessa ja se tulee verotuetusti. Sitten tuleekin vähän vaikea ison hintahaitarin seuraava vaihe, eli kypärä. Mun mielestä jos ajaa kippurasarvisella pyörällä, niin olisi hyvä käyttää kypärää. Ja mun mielestä kypärässä kaikista olennaisinta, aivan kaikista olennaisinta on se,
että se istuu mukavasti sun päähän, eli se ei niinku kinnaa, se ei ole minkälaisessa niinku hotspotissa sun kallon kanssa. Eli periaatteessa millään värillä tai teknologilla tai hinnalla tai muulla ei ole niin paljon väliä kuin sillä, että se kypärä tuntuu hyvältä sun päässä. Mä olin aikoinaan Cycle Centerissä ja koitin ihan silleen huvikseen tätä kypärää. Tää on laaserin kypärä. Hintaa taisi olla 120, mutta se miksi mä tän ostin saman tien oli se, että se istui tosi hyvin päähän. Ja mulla on semmonen vähän oudon mallinen pää, että monet kypärät niin kun kinnaa ja tuntuu pahalta. Ja sitten taas jos ostaa monesti semmoisen kypärän, mikä ei kinnaa, niin se voi näyttää ihan semmoiselta jättisiennältä päässä. Mutta tää näyttää ihan hyvältä ja tuntuu hyvältä. Ja tässä on MIPS-teknologia muistaakseni. Vai mikä kinetikore, mikä nyt laserin se oma semmonen niin kun iskunsuojausjärjestelmä onkaan. Musta niin kun, onko se sitten MIPS tai kinetikore tai mitä, wavecellia vai mitä ne on, kukakin käyttää, niin sillä ei ole mun mielestä niin paljon väliä. Niillä on kaikilla niin kun, oma rajallinen kyky suojata niin kun, onnettomuudelta. Sitten taas jos käy oikein huonosti, niin ei sit millään järjestelmällä ole hyötyä, mutta jos Suomesta ostaa kypärä, niin niissä on yleensä CE-merkintä, jolloin kyllä se niinku tätä suurimman osan hiteistä ottaa vastaan ja kaikista suurimpia hittejä ei ota vastaan mikään kypärä. Mutta niin, sanotaanko, kypärän hinta mulla 120 euroa, se voi olla joillekin 300 euroa, jos haluaa oikein makea kypärän vaikka Pokilta, ja sitten joillekin se voi olla 50. Sanotaanko, että semmoisen 30 kypärää mä en ehkä itse hankkisi. Niissä monesti menee kaiken maailman nämä hihnat ja muut huoneeksi tosi nopeasti ja sitä joutuu olla sitten niin kuin heti uusimassa. Mut joo, 100 kypärään, 3200 pyörään. Siinä on niin kuin ensimmäiset pointit. Sitten tullaan vähän kiistanalaisempaan aiheeseen, mihin ei ole oikeaa tai väärää vastausta. Eli näähän on pyöräilykengät. Eli niissä on tommoset lukot tuolla alhaalla, jotka menee tähän polkimen, lukkopolkimeen. Ja mun mielestä noi tekee mun omasta polkemisesta niin huoletonta, että mä kyllä itse haluan niitä aina pyörää laittaa. Ja mulla kaikessa pyörässä tollanen on ihan mun sähköpyörää lukuun ottamatta. Ja no, ne on semmoinen tottumiskysymys. Noilla mä omasta mielestäni paljon tehokkaammin ja ajotuntuma on parempi ja näin poispäin. Mutta ne ei ole mikään välttämättömyys. Nämä kengät, mä ostin nämä käytettynä. Ne oli 80 ja polkimet tuli pyörän kanssa, mutta sanotaanko, että niiden hinta olisi 50. Eli kokonaisuudessaan noillekin hintaa tulee sitten niin kuin 130 euroa. Sitten pyöräilyvaatteet. Mulla on tämmöset Rafan tyynyhousut, bibsit, joissa on niin kun, taskut sivussa. Nää on mun mielestä tosi hyvät, näiden Rafa Core on näiden mallin nimi. Mun mielestä noi housut on kaikista tärkein juttu. Varsinkin jos niissä on laadukas pehmuste, niin niiden hinta on niin kun 100+. Nää taitaa olla normihinta joku 150 euroa tai jotain. Se voi kuulostaa paljolta ja jostain XXL:stä voi saada housuja 50, mutta mä oon käyttänyt niitä ja ne ei oikein mulle toimi. Se on semmoinen asia, että tää on tosi yksilöllistä. Joillekin se voi olla niin kun, että ihan mikä tahansa Bitsin Intersport-trikoot saattaa toimia tai joku ei tarvii yhtään mitään. Ja se on tosi hyvä, se on fine heille. Mut jos mä ajan pidempään lenkkiä, niin mä haluan, että mulla on noi bipsit alla. Ja koska ne on tommoset tiukkaa matskua, niin ne ei lepata, niillä on kiva ajaa. Ja ylipäätään mun mielestä niin kun ajaessa pyörällä, niin se, että vaatteet ei lepata, niin on mulle ainakin tärkeintä. Joillekin se ei ole yhtään tärkeetä ja joillekin se on niin kun ehkä vaan parempi, että vaatteet lepattaa. Vaikka niin kun maastopyörä puolelta tottuneet, niin haluaa, että vaatteet on väljät. Sitten toinen juttu, mulla on tämmönen Rafan paita. Tää on niinku sekote merino villainen paita ja mä oon ostanut tän käytettynä. Tää taisi olla joku
450, mutta uutenahan tämmöisestäkin paidosta saa maksaa joku 150-200 euroa. Sitten on nykypäivänä, on, no tää Pass Normal, tääkin ostettu käytettynä, mutta se on semmoinen merkki, sit on Maap ja on Rafallakin paljon semmoisia paitoja, jotka maksaa 250-300 euroa. Se on semmoinen hinta, mitä mä en ole valmis maksamaan pyöräilypaidasta. Mä ostan näitä esimerkiksi Fillaritorin kautta käytettynä aika paljon ja etin erilaisia aleja ja muuta. Täyshinta 250-300 euroa paitaa, niin en kyllä osta. Ja mun mielestä paidassa on vähemmän ominaisuuksia, varsinkin tämmöisen lyhyessä, kuin että olisi tätä. Mun mielestä housuihin mä satsaan mieluummin kuin paitaan. Ja paidat mä mieluummin ostan sitten käytettynä tai alesta. Sitten tullaan lukkoon. Tää on Abus Bordo, en muista mallia, mutta tää on töistä ostettu käytettynä jossain vaiheessa, jolta on jäänyt pyörästä yli. Ei maksa sit samalla tavalla paljon kuin jotkut muut. Mutta tosiaan tää voisi olla uutena ehkä 70-80 vaikka. Tää on tämmönen niinku taitettava, jolloin tää on niinku menee tämmöiseen isompaan tilaan, jolloin tää on helppo vaikka kiinnittää kiinteisiin asioihin. Ja tää on siitäkin kätevä, että kun mä taitan tän tälleen pieneksi, niin mä saan sen tänne pyörän etupussukkaan näin. Ja se ei sitten repsuta rummasti missään tai ole taskussa tai muuten tiellä. Mutta toi on yksi semmonen juttu, mikä kannattaa ottaa huomioon. 80 on lukko, jonka on tarpeeksi hyvä, että sitä sun pyörää ei esimerkiksi pöllitä. Voi olla, että jotkut maksaa yli 100 euroa, mutta toi oli mulle vaikka hyvä. Sitten mulla on tämmönen Rafan pikkupussukka. Tää on just hyvä siihen, että tän saa lukkoa ja avaimia ja kännykkää ja näin poispäin. Toin 40 ton hinta. Mä en halua koskaan puhusta tästä kaikista kalleinta ratkaisua missään jutussa, ja sanotaanko tää pyöräilylasit on vähän samanlainen juttu. Ja siinäkin mä tein samanlainen filosofia kuin kaikessa muussa tässä pyöräilyyn liittyvässä asiassa, että kaikista halvimmat lasit mulla on ollut nyt sellaiset Sirokon lasit, ja ainakin mulla, niin niistä tuli niinku semmoista distortiota ja niinku häiriöitä näkökenttään, ja mulla tuli niinku pää kipeäksi. Siinä on niinku joku semmoinen vähän halvempi kalvo, ja se niinku siristää aika huonosti. Ja mulla tulee ainakin niinku silmät kipeytyy siitä ja väsyy ja näin poispäin. Ja ne myöskin niinku huurtuu ihan eri tavalla kuin sitä kalliimmat lasit. Sitten taas mä en koe, että 200-300 euroa on mitenkään niinku perusteltu hinta pyöräilylaseista. Tietenkin jos sulla on niinku yhdet lasit, jos käytät niitä vuosikausia, niin kyllähän niinku se hinta, kun se jakaa monelle vuodelle, niin sitten helpottuu. Mutta tällainen Oaklin Prism Lightit, mitkä mä ostin joskus alesta, koska ne on ollut 80 silloin. Ja ne on ollut mulle tosi käytetyt lasit, mutta mä huomaan esimerkiksi nyt, että mä oon kolhinnut niitä vähän sen. Niissä alkaa olla sellaisia skraiduja, että ne alkaa olla vähän niinku ikävän tuntuiset silmillä välillä silloin tällöin. Ja sitten taas näin tämmöiset Wolle-lasit, mitkä mulla on, nämä on vähän raskaat päässä. Nää niinku sille hölskyessä vähän tippuu eteenpäin, niin nääkään ei oo ehkä ihan sitten, ehkä on ihan oikeat lasit mulle. Mulla on ehkä tulossa yhdet semmoset 90 lasit tässä ihan piakkoin. Ja mä uskaltaisin sanoa, että ne on aika silleen sweet spotissa siitä, että mitä mä haluan laseilta ja mitä mä oon niistä valmis maksamaan, mutta niistä ehkä lisää sitten myöhemmin. Mutta sanotaanko, että semmonen vajaa satanen on mun mielestä hyvin perusteltu hinta pyöräilylaseille sitten.
yksi asia, mikä monilla tulee yllätyksenä, on se, että pyörä ei tuu yleensä pullojen ja pullotelineiden kanssa. Niistä voi kans maksaa ihan hirveästi. Tai voi maksaa vähän vähemmän. Mulla on tommoset Fitlockin pullot ja pullotelineet. Taisi olla varuste.netissä tarjouksessa. 70€ yhteensä. Samalla hinnalla saa yleensä normihintaan ihan peruspullot ja perustelineet. 70€ on mun mielestä semmonen hinta, mikä on ihan perusteltavissa maksaa niistä. Sitten on kaiken maailman hiilikuitu härpäkettä, josta voi maksaa satasiakin, mutta mun mielestä se ei oo hyvä paikka käyttää rahaa. Sitten jos tullaan nyt on käyty vähän niinku perusasiat, millä pyörä liikkuu ja näin poispäin. Mut sit on sitä tylsää niistä admin puolta. Eli työkalut. Mun mielestä laadukas tommonen niinku tommonen multituuli. Sanotaan, että se on 40 siinä. On niinku sen verran karaistut metalliosat, että ne ei pyöristä pultteja ja näin poispäin. Sitten minipumppu 30. Sitten ketjujen putsaukseen ja öljyämiseen niin joku aine 20-30 maksaa se putsausaine. Ketjuputsari 30. Ja sitten öljy on vaikka 30-40. Ja sitten jos haluaisi olla oikein fiksu, niin joku tämmönen matalapainepesuri voisi olla semmoinen, mitä voisi hankkia. Mullestani on listaa, mutta sitten huoltoteline voisi olla semmoisen noin satasen. Kyllä saisi hoidettua aika lailla kaikki perushuollot, mitä pyöräilyyn tulee. Mutta tossa nyt on tommosia asioita, mitä tulee tässä vaiheessa nyt mieleen. Näiden lisäksi tietenkin, kun aletaan miettiä sitten vielä noita talvipyöräilyä, siinä tulee sitten jo kaiken maailman lokasuojaa, nastarengasta, lämpimämpää vaatetta. Sitten jos innostuu bikepackkäämään, niin jokainen laukku on 80€:sta 120€. Vähän riippuen, että minkälaisen sitä itse haluaa. Niistäkin tulee aika kivasti sitten lisää hintaa noihin hommiin. Ajotietokone 150 ja näin poispäin. Kyllä sitä niinku sataka tähän lajiin saa kyllä kulumaan, mutta kun mä nyt teen laskutoimitusta sillä ajatuksella, että pyöräytys nyt sen 3200 ja otetaan kaikista olennaisimmat, unohdetaan sisätreinerit ja nastarenkaat ja lokasojat ja tämmöset, niin mä pääsen semmoisen summaan kuin noin 4200. Eli pyörä on 75% hinnasta ja siihen voit heittää 25% päälle. Vaikka niinku jos saa työsuhdepyörän, niin heittämällä tonnin siihen päälle, niin alat olemaan semmoisessa kuosissa, että pystyy aloittamaan. Tietenkin saa kaikkea saa ostettu käytettynä. Kaikesta löytyy edullisemmat mallit. Mut toi on ehkä niinku se niillä standardeilla, millä mun mielestä pyöräily on mukavaa. Muut voi heittää tuonne kommentteihin ajatuksia, että mistä maksaisit enemmän, mikä jää mainitsematta, mistä maksaisit vähemmän. Ja ylipäätään niin haluaisin saada aktiivista keskustelua tämän aiheen parista, koska mun mielestä tämä laji maksaa aika paljon. Mutta sitten kun ne alkuinvestoinnit on tehty, niin tästä on kyllä niin tunneiksi ja tunneiksi ja tunneiksi ja tunneiksi. Niin kuin iloa ja tätä kautta niin terveyshyödyt maksaa kyllä itsensä hyvin takaisin pikkuhiljaa.
Mut joo, tämmönen mietintö tällä kertaa. Ensi kerralla onkin sitten tulossa vähän jotain muuta. Ottakaa kanava tilaukseen ja kommentoikaa, tykätkää ja ensi kertaan. Moi!